No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Joloksi ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä videon aiheena on, että pakataan Xboxi. Joo. Näin on. Mä katsoisin, että mä huomasin, että kello 3 ei tule mitään videota. Niin mä päätin, että tehdään tänne video, missä mä pakkan noin boksin mukaan. Syynä on se, että Paprika tulee tänään äippälle ja se haluaa pelata mun kanssa jotain. Niin. Niin. Kyllä mä noin breikkarikin aion ottaa mukaan ja pelata silläkin. Paprika ei välttämättä koko ilta jaksa pelata. Joo, pakataan nopeasti Xboxiin mukaan. Hän lupas ottaa hänellä sitten ohjain mukaan. Kun hänellä jo Xbox 360, niin näin näistä tää toimii kuin yksi peli, koska se oli ihan armoinen, kun se tuli postista. Joo, en mä tiedä. Miksi en ole sitten tehnyt kello 3 mitään YouTube-sisältöä. Voi olla, että tänään on Xbox Lanit. Tänään tulee hieman YouTube-videoita. Nonni. Mä en tiedä toimiks tää, kun levykin on. Miks ne tänne sin? No, täytyy testata tänään. Levy on kyllä aika huonossa kunnossa. En tiedä, pitäisikö ostaa uusi. Joo, nyt tuli sitten. Ois varmaan pitänyt testaa heti, mutta... Niin. Mutta joo, se on sitten moro. Tiilaa kanavaa. Tila.
tuliko selväksi?